Ah, ihana herätä uuteen päivään. Taitaapa olla vielä viikon loppu. Äiti! Why are you crying? Voi pojat, voi pojat. Intti. Elämän parasta aikaa. Hyvää ruokaa, kunnioittavia esimiehiä, särmiä palvelustovereita, raitista ulkoilmaa ja kaikkea muuta mukavaa. Tosiaan, Inttiin meneminen oli aikoinaan aika jännittävä kokemus. Kaikilla on vähän omat ennakkokäsitykset siitä, että mitä kaikkea siellä Intissä oikein tapahtuu. Jotkut kuvittelevat pääsevänsä toteuttamaan tosielämän Call of Duty kautta Rambo-unelmiaan, ja toiset laskevat alleen jo pelkästään siitä ajatuksesta, että suihkutilat pitää jakaa muiden tovereiden kanssa. Ennen Inttiä joillekin ensimmäinen jännitysnäytelmä on se, että saako kusetettua ne C-paperit eli vapautuksen palveluksesta terveydellisin perustein. Ja sitten meillä on sivariritarit, jotka tekevät vuoden ajan kirjastotäti hommia välttääkseen isojen poikien pyssyleikit. Ja ennen kuin kukaan vetää niitä torstain hernaripäivästä jääneitä ylimääräisiä herneitä nenään, niin ei ole tarkoitus oikeasti dissata tässä videossa ketään C-paperillista henkilöä tai sivarimiestä. Kaikki te olette tärkeitä ja Jeesus rakastaa teistä jokaista. Kun Inttiin saavutaan, niin sut heitetään yhteen näistä chiljoonasta koulutushaarasta. Meikäpoika halusi olla aikoinaan leopardivaunujen joukkueenjohtaja, ja sit se joku Jeppe siinä vastaanotossa sanoi mulle, että aamuja, susta tulee viestimuumi. Itse näiden koulutushaarojen välillä on myös hirveä kilpailu siitä, että mikä on kaikista kovinta hommaa, mutta loppujen lopuksi jokaisessa paikassa jengi hajoilee ja itkee äitiä, kun metsäleiri on venynyt yli viikon mittaiseksi. Intissä on käytössä intislangi, joka on kuin oma kielensä ja sen yleensä oppii aika hyvin palveluksen aikana. Esimerkiksi Satuseta oli armeijassa särmä sotkuraketti, joka hajosi monnien härväämiseen vuoden ekalla gineksellä. Ennen armeijaa on ihan normaalia, että saat ihan kuutamolla, kun vanhemmat kaverit puhuu Intistä, ja sit kun sä meet Inttiin, niin oot itekin unohtanut, että elämässä on jotain muuta kuin armeijaa. Mutta näitä legendaarisimpia Intti Suomi-sanakirjan sanoja on esimerkiksi nakki, gonahtaminen, smurfit ja tyhy. Yksi isoimmista asioista, joka Intissä otti mua eniten päähän, on sotilashierarkia. Muistan, kun mä ekaa kertaa näin mun tuvan alikroisanttia, joka oli suunnilleen mun ikäinen ja menin ihan rennosti morottaa sitä, että hei mitä ukko. Ja sit sieltä tulee vastaus, että alokas Satuseta opettelee välittömästi, kuinka esimiehiä puhutellaan. Olin siinä sellainen, että bro, sä oot ollut mua puoli vuotta kauemmin täällä laitoksessa, ja sä luulet, että rupee nuolee sun varpaita ja tuomaan herra yliherralle aamupalan vuoteeseen. Mut kyllä se aika nopeasti selvisi, että millainen teatterimeininki siellä Intissä oikein on. Ja käydään näitä huonoja tai aamusia puolia Intissä läpi, kun kerran alkuun päästiin. Intissä on kiire odottamaan. Monille armeijan käyneille on kyseinen lausahdus erittäin tuttu. Mitä tää sitten tarkoittaa? No kirjaimellisesti sulla saattaa olla minuutti aikaa syödä, 30 sekuntia aikaa käydä räjäyttää pönttö ja 2 sekuntia aikaa laittaa bokserit jalkaan ennen kuin sun pitää olla muodossa asennossa ottamassa uusia käskyjä vastaan. Ja sit käy ilmi, että epäpätevä aka töhö alikroisantti on unohtanut, että kertasingon käyttökoulutukseen tarvitaan niitä itse kertasinkoja. Ja sit se lähtee hakemaan niitä samaan aikaan, kun teidän koko ryhmä seisoo 25 minuuttia muodossa tekemättä yhtään mitään. Sitten meillä on siivouspalvelu toiselta nimeltään Sipa. Ja siinä on tarkoitus siivota ja pitää tupa puhtaana, mutta kuten te Intin käyneet tiedätte, niin se menee siihen, että sä ja sun tupakaverit jynssäätte tuvan 8 kertaa lattiasta kattoon vain kuullaksen, että se sama pösilö alikroisantti, joka unohti ne kertasingot, sanoo teille, että tupa ei läpi syystä, että löysin 2 hiekanjyvää lattialta. Ja nekin 2 hiekanjyvää tuli sen alikroisantin omista kengistä, kun se tarkasti tätä tuhan siisteyttä. Mutta joo, Intin metsäleirit ja kaiken maailman marssit ovat sitten ihan oma lukunsa.
Kuinka moni ennen Intteä edes tiesi, että ihmisen on mahdollista kävellä yli 60 kilometriä 25 kilon täystaisteluvarustuksessa? Ja marssiminen ei kuitenkaan vedä vertoja sille, kun sut herätetään kello 3:00 yöllä vartiovuoroon. En oo koskaan vihannut elämääni enemmän kuin just niinä hetkinä. Ja kaiken maailman hälytykset siihen vielä päälle. Silloin kyllä mietitytti, että eikö sotia voisi ihmisten aikoihin eikä keskellä yötä. Muistan, kun yhden viikon kestävän taisteluharjoituksen aikana olin nukkunut varmaan joku 24 tuntia yhteensä, ja unenpuute oli niin kova, että rupesin paniikoimaan, kun puut rupes näyttää vihollisilta. Mitenköhän se meidän luutnantti on tuuminut, kun meikäpoika osoittelee pyssyllä vieresiä kuusia? Armeija laittaa sut kyllä kiitolliseksi siitä, että sulla on kotona pehmeä sänky, missä nukkua, ja jotain muuta kuin lämmintä keltaista mössöä, mitä syödä. Pakki safkaa vähän kuin pahinta kouluruokaa, mitä sä oot koskaan syönyt, ja sen on tehnyt joku kouluja käymätön Jeppe, joka ei ole koskaan kuullut, että mausteitakin voisi laittaa siihen ruokaan. Ja sen sijaan, että tätä herkkua saisi kouluruuan tavoin kerran päivässä, niin sitä saakin nauttia peräti 3 kertaa päivässä koko mehtäleirin ajan. Mutta on siinä Intissä monia hyviäkin puolia ja on satusetäkin saanut muutaman rintakarvan tupsun kasvatettua armeijan aikana. Toveruus ja veljeys, mikä yhdistää Intissä, on kyllä aika makiaa. Kaikki kärsii, mutta ainakin kärsitään yhdessä. Muistatteko koulusta sen tyypin, jolla oli aina jotain namusia mukana ja se sitten myi niitä muille kovalla voitolla? No Intissä sä voit toteuttaa tätä samaa bisnesplääniä, mut voitot tulee olemaan vielä isommat. Varsinkin metsäleireillä sä tuut tekee roopesedenkin kateelliseksi, kun pyörität omaa karkkikauppaa. Muistan itse Haminassa, kun me isot herrat siellä reserviupseerikoulussa oltiin johtamistaitoa mittaavalla johamarssilla, ja siellä mä myin mun ainokaisen suklaalevyn 25 €. Se ei ollut edes sitä parasta Fazerin sinistä tai Marabun Dime-suklaata, vaan jotain B-luokan leijonakeitteringin moskaa. Ja se äijä, joka osti tän, näytti siltä, että se olisi vaeltanut 2 viikkoa Saharassa ilman vettä ja ruokaa, ja sen ainoa vaihtoehto selviytyä elossa oli mun 50 gramman suklaa. Ja olisin varmaan saanut tingittyä siitä 50 €, mutta satu sitä ei ole ahne. Sotkun munkit olivat inttielämän pieniä iloja ja tietenkin viikoittainen pannukakku, jota sai nauttia hernekeiton ohella. Siinä ne hyvät puolet sitten taisi olla, että enkä sivariin. Terveisin vänrikki satusetä. Ei vaan. Kyllä mä uskon vakaasti siihen, että Intissä koetut asiat ja kärsimykset lämmittävät vahvasti mieltä sitten aikanaan, kun se koko homma on ohi. Ja kaappien siisteystarkastukset ennen lomalle lähtemistä opettaa nuorelle miehelle kautta naikkoselle paljon kärsivällisyydestä ja mielen sisäisestä tasapainosta. Mutta siinä kaikki tällä kertaa. Pistäkää kommentteja, mistä aiheista kautta elämän vaiheista voisin höpötellä vähän lisää. Ei muuta kuin taakse poistu.